Älä saa. Mitä hei? Tänään testissä 12 kuuppinerimehua. Eikä nyt ensimmäiseksi on kuupin päärynämehu sokeriton. Ensimmäinen testi. Alkuperäisestä päärynämehusta aloitetaan. Kippis. Ei maistu yhtään päärynämehulle. Tää päärynämehu ei yhtään ravitseva, epäterveellinen, mutta silti hyvä. Mä annan 7/10. Paljon on? Joku 7 tai 8. Ja varmaan 7. Joo. Sitten testissä. Vadelmamansikka. Tää on ravistettu myös. Me ei tule jaksaa juomaan. Tää oli tää vadelmamansikka. Tää haju on todella vahva. Ja epäterveellinen. Mut haisee mansikalle. Ehkä nyt kippis juoda. Ihan perinteinen mansikka päärynämehu. Mulla on joku 8. No, tää voi olla joku 80. Siirrytään. Ei. Seuraavaksi on tämmönen tomaatti mehu. Onks tääkin ravistettu? Tätä ei pidä ravistaa. Sitten haistetaan. Haisee pizzalle. Mä pitää tapahtua sose. Ei se ole paljon. Tää on ihan sottainen joo. Tää näyttää jollekin veriselle ripulille. Niinku, tää oikeesti näyttää jollekin ripulille. Veriripulille. No. Kippis. Mua oksetti heti ekalla hyrkyllä. Hyi. 0/10. Vai mitä? Mä käyn huuhtelemaan. Oot Martus siellä tässä. Juttelemaan mukavia kameralla. Hyvin. Okei, eli siihen haluat lisää, okei.
Testataanko me seuraavaksi paprikkaa? Ei, juodaan. Ja seuraavaksi appelsiinikola. Koska tää on varmaan paras. Otetaan vähän lisää. Kaadetaan tosta. Tommoset. Kädet tärisee siitä vieläkin siitä. Aiemmasta. Tää näyttää ihan perus kokikselle. No haiseekin. Paremmalko se tomaatti? Kippis. Ja. Aikalainen. Se tripinoma on kyllä vähän parempi. Siinä on kauheita. Eiku se paljon. Niin. Valionoma on vähän parempi. Toi olisi pitänyt ravistaa myös. Ihan Aivan. Tässä on 2% täysmehu. Elikkä 43299. Appelsiini, mandariini. Tämmönen. Niin, tässä on 5%. Miksi tää vaan suurenee tää? Otetko tosta? Otin. Ja sitten testissä. Me ollaan kohta puolessa välissä. Tää näyttää mandariinilta, mutta se on appelsiinimandariini. Se haisee hyvin laimeesti mandariinille. Mutta ei yhtään appelsiinille. Missä? Oli aika hyvää. Eli annettiin karssana kolalle. Ei. Kola oli 5/10, koska se oli laimea. No, se oli kyllä aika laiteinen. Joku 6. Ja tälle mä annan 8/10, tälle appelsiinimandariinille. Ai niin, mulla on sipulirenkaatkin. Joku 8. Seuraavaksi. Ei. Sieltä on tulossa fruit and carrot juice. No onneksi on hedelmä. Ja sekamehu tulee sitä ennen. Eli Siinä on ananas, viinirpelet, omenaa, porkkana. Hyi. Joo. ei nyt manomehu. Ja. Omena mangomehu. Omega. Siinä on lisätty C-vitamiinia. Eli tekee terveelliseksi tän. Tää on ravistettava ja tässä on vaan jostain Espanja, Saksa, Chile, Kiina, Turkki, Unkari. Ainesosat. Sitten täällä lukee Puola, Ukraina, Espanja, Saksa, Chile, Kiina, Turkki, Unkari, Italia, Ranska, Iso-Britannia, Moldova, Liettua, Itävalta, Romania. Niinku täysmehun pitoisuus 4,2. Täysmehun pitoisuus 4,2.
haisee piltille. Tää haisee piltille. Ei se niin. No. Nyt testissä kippissä. Se maistuu piltille, laimeelle veteläiselle piltille. Joku... Mä annan 4/10. Oliko niin? Hyvä. No mä tykkään piltistä, mut ei toi ollut kauhean hyvä. Joku... Ihan laimeta oli kyllä. Joku 5. No, sitten seuraava. Joo. Damselukko. Meillä ei valitettavasti voi niitä omia mehuja juoda. Okei. Tää on ravintola, niin täällä ei voi omia eväitä eikä mehuja. Juotiinko te tätä? Nyt, Mitä toi juotu jo? Tää vadelma on juotu. Joo, vadelma oltiin juotu. Tää on viippo. Se. Eli nyt me jäi kesken tää sekamehu. Meit vaan Tämä. häärttiin. Niin. Voi kiitos sille, joka tuli. Tämä ravintola, sä ette saa syödä täällä ja vitsi täällä on kylmä. Ei oo edes kylmä, ei täällä on miinusta joo. 16, ei kun siis 7 tai 8 astetta. Täällä on 8. -8. No niin, lasi tänne. Muki tänne. Pähvimuti itse asiassa. Onko ravistettava? Ei ravistit sitä. Mä ravistin sitä, koska se oli mun repussa. Nyt Joo. kippis. Se haisee sekamehulle. Tää tuuli ei auta siitä. Mennäänkö vaan jonnekin bussiin kuvaamaan tätä? Juotava. Joo, mä antaisin 8/10. Joo. No, oot kyllä ihan joku 8. Ei, miksi sä laitoit ton ensimmäiseksi? No se oli siinä seuraava. Ja me vaan otin ne siinä järjestyksessä, kun tuli. No, sitten on hedelmäpurkkana. Ei. Ja mä haluan poistaa, mutta tässä on... Ei, tää vuotaa. Ei se vuotanutkaan, se oli valunta. Ketä kiinnostaa, mitä siinä on. Tähän vaan nyt nopea. Omenamehua on 43 rypäle täysmehua, 27 ananas täysmehua, 17% porkkana täysmehua, 10 mehua ja sitruunan täysmehu. Sitruna. Okei. Täysmehupitoisuus 100%. Okei, mitä vittu? Täällä ei oo yhtään E-koodiikaa. Tätä ei tarvii ravistaa. Ja tässä on C-vitamiinia. Vittu terveellinen juoma. Porkkana 10%. Saa nähdä. Joo. Onks tää yhtään? Mitä? Se haisee sille tomaatille. Haisee sille Älä anna noin paljon. Me pitää pussaa noin lumees kuitenkin. Ei tarvita ja mehu. Oota, mä kaadan. Kippis. Ei niin paha. Ei tässä niin paljon. Otan sitten. Oli yllättävän hyvä meidän odotuksiin Mutta varten. joku 5. No 5/10 tulee tästä. Tomaatti löytää seinään.
Tomaatti räjäytetään kuule jossain kaasukammiossa silleen, jossain pommin suojiksi. Mennään sillan alle rajoittaisi, niin kuluu ihan hemmettilöinen pamaus. Seuraavaksi on omenamehu. Yes. Toi on vissi ihan hyvä. Appeljuise. Mut tähän tarvii ehkä sakset. Ei tarvitse, se saamattu vissi silleen ilman. Oota, pitää ottaa kuva. Pidä. Kyllä se saamattu. Kyllä meillä on ollut. Täällä on kylmä. Tehdään näin nopeesti. Joo, mä otin kuvan. Ja nyt tää on 100% täysmehupitoisuus. Tää on täys omenamehu, mutta tässä on silti... tässä on se vitamiini, joo hyvä. Elikkä nyt avataan vaan tosta ja noin. Ja Loput menee jonnekin, en mä tiedä. Mitä ei juotta kokonaan? Ei nyt kallista mehu heitä pois. Niin. Kuse. Joo. Okei, nyt on porkkana, omena, viinirypäle, ananas, jotain mehua. Eli haisee omenalle. Ja Okei, kippis. kippis. Okei. No, mitä? Joo, mä laitan nää tästä turvaan. Missä, onks se nyt kohta tohon? Mä tunsin, että se tomaattimehu tulee ylös. Joo. Niin minä vaan rupesin Seuraava. nauramaan siinä. Odota, mulla on vielä täällä. No juos. Ei aina arvosan tolleen, no. Ihan mid. Joku... Ei mikään paras, mut... Joo, joku 6-7. Sitten mikä? Ja nyt Ananas mandariini. ananas mandariini. Otetaan siitäkin kuva. Nauti kylmänä. Appeli, ei kun omena. Elikkä nyt no juo se omena, mä voin juo. Ei mä juon omena, niin mä Ei, mä juon omenan. Otetaan KPS kumpi on omena. Elikkä avattuna jääkaapissa noin 4 päivää. Säilytys pystyy Itä ei asennossa. kiinnosta kauan se säilyy. Ravistetaan. Ravistu. Sitten tää saa tää ei kerro 1% täysmehupitoisuus. Ja sitten toi näyttää, että mä oon oksentanut tohon maahan, mutta mä oon kaatanut sitä omenavammaa. Mä oon lumiukko kohtis. Ja nyt haistetaan vähän. Joo, kippis. Ja tää haisi sillä, muistat sillä ananasilla mulle, mitä me juotiin silloin joskus. Kippis. Toi maistuu semmoselle jäämehulle, joka on sulanut. Tulikin ihan hyvä. 8/10. Joo, kyllä täältä. Joo. Nyt on hedelmäjuoma. Täällä on ihan kauhean kylmä. Omenaa ja mitä lie ja... Täällä on omena, appelsiinin, passionhedelmä, sitruuna, täysmehu, tiivistettä, happamuuden säätöainetta, aromit, muunnettu, 1% täysmehupitoisuus, ravistettava. Joo, avasi. Avasi. Eikö tää näyttää vähän sille porkkana hedelmävammalle? Tää haisee... en mä tiedä miltä. Kippis. Kippis. Se pitää pahala. Okei, tätä maistaa Tai mikäli Fammoselle. Oudolle. Rasia. No meidän vessalta Tää on kuitenkin ihan oudon maistuu. makuista. Jotain tiskiä nyt. 2/10. Joku, en mä tiedä, Ja jopa sitten 3. Viimeisenä me tietää jo tää on aivan kamala, mutta appelsiinimehu. Sata prossaa appelsiini. Parasta ennen. Joo, Onko ravista? ei oo ravistettava, hyvä.
Pidä. Kumpi on... Katsotaan sit KPS, kumpi on omena ja kumpi appelsiinin. Mitä haisee? No, vähän appelsiinimehulle kippis. Säkö et tykännyt? En. Tää on huono appelsiinimehu. Mun mielestä se oli ihan ok. No, tää ei oo hyvä. 7/10. Minä annan. Joku 4. Sitten KPS, kumpi on omenamehun? Joo. KPS. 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 Yes! Mä voitin, Kimi voittaa paperi, kun mä voin liitistää sitä. Okei. Laitat sä nää roskiin? Mä menen juomaan mun omenamehu. Joo. Näytäs vähän sitä sun juomas. Joo, mä oon myrkyttänyt sen.